Hyvät ystävät, tässä on nyt jo tovi istuttu. Olisiko terveydelle vaarallista, jos oikeastaan selviää? Jumala on luonut meidät ihmiset kävelemään. Nykytekniikka on tehnyt meistä istujia selän kustannuksella. Kuinka monet olette kiitollisia Jeesukselle? Amen. Mitä te loput olette? Minä entisenä turvensoittajana olen ihan nauttinut tästä juhlasta. Kuutisen vuotta nuoruudessani olin soittokunnassa mukana ja jotenkin elää tuolla. Istukaa, olkaa hyvä. Aihe, joka järjestäjien taholta on minulle annettu, on helluntai-herätys 100 vuotta. Ensinnäkin sen verran tunnen herätysliikkeen historiaa, että tämä herätys on vanhempi. Pyhän hengen työhän on ihan sieltä Raamatun alkulehdiltä, puhumattakaan sitten apostolien tekojen 2. luvusta. Siellä ne meidän juuremme ovat. Golgatan verisessä maaperässä ja ylisalin tulen keskellä. Mutta historiat ovat sijoittaneet herätyksen, helluntaiherätyksen alun huhtikuuhun vuoteen 1906. Siellä tuon Azusta-kadun varrella tapahtui suuri hengenvuorotus. Ja nyt siellä oli samana päivänä 100 vuotta myöhemmin helluntaijuhlat, joissa oli 10 000 osanottajia. Erätystävät, jotka olivat Suomesta sinne osallistuneet, lähettivät minulle tervehdyksen. Ja tässä on mainittuna muutama asia, josta nämä ystävät ovat sanoneet. Tätä kaikkea se on ollut, tätä kaikkea se olkoon tulevaisuudessa. Ja sitten nämä on englannin kieltä. Kaikki sanat alkavat H-kirjaimella. Nälkä. Pyhitys, pyhä henki, parantuminen, elonkorjuu, sopusointu, toivo ja nöyryys. Tekee mieli kysyä, onko se edelleen tätä? Jumala, historiankin Jumalan on pitänyt huolta siitä, että läpi kristillisyyden historian ajan aina on ollut eri puolilla maailmaa pyhän hengen ilmenemistä. Helluntai-tapahtuma Jerusalemissa oli pyhän hengen vuorotuksen alku, jota on seurannut yksilöiden ja yhteisöjen helluntai-kokemukset. En ole teologi jumalusoppinut, mutta näiden kahden käsitteen välillä teen eron. Helluntai-tapahtuma oli ainutkertainen, kun pyhä henki tuli. Helluntai-kokemuksia on ollut sitten läpi tämän 2000 vuosituhannen. Useimmilla kirkkokunnilla on omat perustajansa, mutta kautta maailman vaikuttavan helluntai-herätyksen perustajaksi ei voida nimetä ketään henkilöä. 1700- ja 1800-luvuilla vaikutti voimakkaita pyhitysliikkeitä, joiden parissa alkoi ilmetä helluntai-kokemuksia. Nämä ovat vaikuttaneet helluntai-herätyksen syntyyn. Ilmeisesti Jumala tahtoi antaa pyhän hengen vuorotuksen kaikkiin kristillisiin seura- ja kirkkokuntiin hengellisen elämän virvoitukseksi ja evankeliumistyön voimakkaaksi eteenpäin menemiseksi. Uskovien sydämissä oli syntynyt jano syvempään
Kristuksen Jeesuksen tuntemiseen ja Pyhän Hengen virvoituksien kokemiseen. Vastauksena rukouksiin Pyhän Hengen tulet syttyivät eri puolilla maailmaa. Esimerkkinä otan Yhdysvaltojen kansasosavaltion Topekassa metodistipastori Charles Fox Parhamin perustaman Bethel-raamattuopiston. Tässä raamattuopistossa tahdottiin syventyä Pyhän Hengen persoonan ja työhön ainoana oppikirjana oli Raamattu. Jatkuva rukousvartio oppilaiden toimesta oli 3 tunnin rukousvuoroina. Uuden vuoden päivänä 1901 ensimmäinen oppilaista koki Pyhän Hengen kasteen kielillä puhumiseen ja näin tuli alkoi levitä. Parham lähti liikkumaan evankeliumistyöhön Pyhällä Hengellä täyttyneenä ja saman kokemukset saaneet uskovaiset eri seurakunnissa löysivät toisensa eri puolilla maailmaa. Ja Parham ohjautui Los Angelesiin juuri tänne Asutsa-kadun varrelle sijaitsevaan Edward Leen kodissa pidettyyn rukouskokoukseen. Lee koki Pyhän Hengen täyteyden 9. huhtikuuta 1906. Ja siinä oli mukana afroamerikkalainen William J. Seymour, joka oli ollut Parhamin oppilaana Texasin Houstonissa. 3 päivän kuluttua Pyhä Henki täytti Seymourin ja hän yhdessä muiden kanssa vuokrasi hyljätyn African Methodist Episcopal Church -kirkkorakennuksen huhtikuun 3. viikolla. Siellä järjestäytyttiin nimellä Apostolien uskon lähetys, Apostolic Faith Mission. Jumalan Pyhän Hengen tuli poltti rodulliset ja värilliset raja-aidat. Ja se on valtava osoitus Pyhän Hengen tulon aitoudesta, kun otatte huomioon Yhdysvaltojen historian. Monissa muissakin maissa ja maan osissa 1800-luvun lopulla ja 1900-luvun alussa oli vastaavanlaisia Pyhän Hengen tulien syttymisiä, jopa Suomessa. Minäkin olen niin vanha, että olen ehtinyt nuoruudestani tutustua niihin suomenkielisen helluntaiherätyksen alkuajan ihmisiin, jotka metodisteissa jo vuonna 1907 kokivat Pyhän Hengen tulen elämässään. Ja he olivat sellaisia persoonallisuuksia. Yhden Juho Käyhkön otan esimerkkinä. Hän oli puolisonsa kanssa metodisteja, täyttyivät Pyhällä Hengellä. Ja Jussi, se oli hänen lempinimensä, oli semmoinen herkkä niin kuin me monet muutkin olemme. Ja kun oli ehtoolliskokous, niin Juho aloitti aina. Maistakana katso, kuinka Herra on hyvä. Ja sitten Jussi hyppi niin, että vanhat saalemin lattia tärisi. Sisaret sanoi, jos joku sisar tuolla tavalla tekisi, niin veli Manninen hiljentäisi. Mutta nyt olemme tulleet aikaan, jossa ketään ei tarvita hiljentää. Kaikki ovat hiljaisia. Ei äänen voimakkuus ja voitelu ole samat asiat. Mutta kyllä meillä yleensä nämä nykyiset helluntaiseurakuntien kokoukset, kyllä ne melko hiljaisia ovat. Ja otankin tässä yhteydessä semmoisen mielenkiintoisen kommentin. Hyppään pitkälle eteenpäin. Kesäkuussa 1958 kaikkialla maailmassa tunnettu Life Magazine julkaisi artikkelin otsikolla Kristikunnan 3. voima. Ja jos artikkelissa sanotaan, että helluntailaisuus on sanoin kuvaamattomalla kasvullaan tullut roomalaiskatolisuuden ja protestantisuuden rinnalle Kristikunnan 3. voimaksi. Artikkelin kirjoittaja Henry van Dusen
liberaalin teologisen seminaarin rehtori arveli, että Pietari ja Paavali ja Barnabas tuntisivat olonsa kotoisemmaksi helluntaiherätyksen keskellä kuin muodolliseksi jäykistyneiden katolisten ja protestanttisten kirkkojen Jumalan palveluksessa. Mitenköhän Pietarin, Paavalin ja Barnaban kävisi meidän keskuudessa? Muutama sana herätyksen tulien syttymisestä Suomessa. Yhtenä esimerkkinä voimme mainita 1797 Lapinlahden Savojärven kylässä Asikkalan ja Heikkilän talojen väet olivat telppäsulkoniityllä heinän teossa. Jumalan henki laskeutui heidän ylleen ja he alkoivat puhua kielillä ja profetoida. Tämä oli alkua Suomen herännäisyyden synnylle. Siellä on nyt muistokivi Pyhän Hengen vuodatuksen merkiksi. Miten meillä, kävelevätkö Pyhän Hengen vuodatuksen muistomerkit keskuudessamme kahdella jalalla? Lestadiolaisten parissa Jumalan henki vaikutti useilla paikkakunnilla. Viron Narvassa heidän keskuudessa oli voimakasta hengen vuodatusta, ja heidän joukossaan vieraili usein myöskin Helsingin Kallion yhteiskunnan johtajan Hanna Strehn, joka yhdessä muiden kanssa oli kutsumassa Thomas B. Barrettia Suomeen. Mutta niin kuin jo alussa sanoin, metodisteen parissa monit ovat kokeneet oman helluntaansa jo vuosia ennen Barrettin Suomeen tuloa. Kuitenkin pastori Barrettia pidetään Pohjoismaissa, eli koko Euroopassakin, helluntaiherätyksen pioneerina. Hän oli syntyjään englantilainen, mutta muutti perheensä mukana Norjaan ja uskoon tuli jo 12-vuotiaana. Ja perusti 1902 nykyiseen Osloon, silloiseen Kristianiaan, metodistisen kaupungin lähetyksen. Hän oli kiinnostunut 1904 alkaneesta Welsin herätyksestä, joka 5 viikon aikana Welsissä 20 000 ihmistä tuli uskoon. 5 viikon aikana heidän lukunsa moninkertaistui hyvin nopeasti. Welsin kaivosalueilta kaivosmiehet nousivat kuiluistaan päivän valoon ja Jumalan henki tempasi heidät siinä, teki heistä syntisiä, mutta veri, se karitsan veri puhdisti ja henki täytti. Welsin kasvot muuttuivat. Tilaisuudet, joissa Barrett vieraili Suomessa 1911 ja 1912, olivat yhteiskristillisiä, sillä Barrett uskoi Jumalan tahtovan antaa hengen vuodatuksen kaikkiin seurakuntiin. Hänen raamatulliset raittiin näkemyksensä ja hillitty persoonallisuutensa herättivät kunnioitusta ja luottamusta. Sanan opetus Pyhän Hengen persoonasta ja toiminnasta niin hengen armolahjoihin kuin muihinkin Uuden testamentin tärkeisiin osa-alueisiin oli voimakasta. Vähitellen nousi esiin myös Raamatun mukainen kaste, uskovien opetuskaste, muuten Uudessa testamentissa ei muuta olekaan. Saat hattusi antaa henkilölle, joka löytää sieltä lapsikasta. Ja vaikka se olisi useampikin, anna mennä. Sitä ei ole. Jos sana kastaa alkukielellä, se on aina upottamalla kastaa. No mitään selityksiä, jos se siitä. Ensimmäiset kastetilaisuudet pidettiin Lempäälässä, seuraavat Helsingissä. Ensimmäinen paikallisseurakunta perustettiin Helsingin 1915. Tällä hetkellä suomenkielisiä helluntaiseurakuntia on 235 ja yhteen jäsenmäärä viime vuoden vaihteen tilastossa oli 45 208. Mutta tässä ei ole huomioitunut tietenkään seurakuntalaisten lapsia. Ja sitten tästä puuttuvat myöskin maamme ruotsinkielisten seurakuntien jäsentilastot. Sitten poimin
muutaman asian. Jotka omaan sydämeeni ovat iskeneet. Tämä William Seymour, toisen silmänsä menettänyt afroamerikkalainen veli, sanoi, että minulla oli sellainen jano sydämessäni saada enemmän Jumalalta, että 2,5 vuoden ajan joka päivä oli rukouksessa 5 tuntia. Kun ajattelen rukouselämää, niin teidän edessänne seisoo syntinen mies. On niin paljon rukouselämän laiminlyöntejä. Olen 5 kertaa vieraillut Brasiliassa ja joitakin matkoja tehnyt edesmenneen Laasarikin Bergsteinin seurassa. Se oli pieni raamattulaukku ja siihen mahtui vain hänen raamattunsa ja jollakin kankaalla päällystetty ohut rukoustyyny. Ja vaikka minä olin aamuvilkku silloin ennen vaikeuksia, joita terveydessäni on ollut, kun minä heräsin, Lars-Erik Bergsten oli jo 4:30. Hän ei noussut ennen 6:00. Joka aamu, milloin hän oli herännyt, sitä minä en tiedä. Minä heräsin 4:00. Ja Lars-Erik oli polvillaan. Ei ihme, että hänellä Brasiliassa oli aivan apostolinen asema ja ote. Monet olette lukeneet Smith Wigglesworthin kirjoja. Kuinka monet olitte Smith Wigglesworthin kokouksessa 30-luvulla? Näkö huonone. Minä pikkupoikana olin, kun Maneesissa nykyisen PMS-suolin kohdalla Wigglesworth piti kokouksia. Ja vielä kun ajattelen sitä, olin sen verran pieni, että oli lähellä sitä hiekkapohjaa, niin hevosenlanta tuntui tuoksuna vieläkin. Rukousjonot. Ja Wigglesworth oli niin karu. En rukoile sinun puolesta. Sinun puolestasi rukoile. Ja oli Hokkasella ja Mannisella sielunhoitoa, miksi minun puolestani ei rukoiltu. Mutta Wigglesworthilla oli sellainen jokin sisäinen, hän vetosi tuohon, me olemme luodut Kristuksessa Jeesuksessa, Efesolaisten 2:10, hyviä töitä varten etukäteen, että me niissä vaeltaisimme. Ja hän koki, kenen puolesta hänen tulee rukoilla, ja jokainen, jonka puolesta hän rukoili, parani. Voimavaikutukset ovat monenlaisia. Ja ajatelkaa, mitä Jeesus oli sanonut tälle uskon sankarille. Minä poltan sinua siihen asti, kunnes ei enää Wigglesworthia ole jäljellä, vain Jeesus tulee näkyviin tai esille. Todista 36, tämä tunnetti brittiläinen evankelista Smith Wigglesworth, tuli 31-vuotiaan etelä-afrikkalaisen David Tunnessiin toimistoon ja toi hänelle seuraavan profetian. Herra on minut lähettänyt kertoakseni sinulle, mitä hän näytti minulle tänä aamuna. Kautta vanhojen herätysliikkeiden kirkkokuntien tulee voimaan herätys, johon verrattavaa ei ole koko historian aikana. Sinä tulet näkemään tuon työn kasvavan sellaisiin ulottuvuuksiin, että helluntailiike on sen rinnalla heikko heijastus verrattuna siihen, mitä Jumala on tekevä vanhoissa kirkoissa. Sinulla tulee olemaan tässä merkittävä osa. Hän vaatii sinulta, että olet nöyrä ja uskollinen kaikissa olosuhteissa. Ja jos
säilyt nöyränä ja uskollisena, sinä tulet näkemään tämän tapahtuun. Duplessis muutti Yhdysvaltoihin vuonna 1948 Etelä-Afrikasta. Vuonna 1952 hänestä tuli Connecticutin osavaltion Stanford kaupungin helluntaiseurakunnan väliaikainen pastori. Ja samana vuonna hän tunsi Pyhän Hengen johtavan hänet vierailemaan kirkkojen maailmanneuvoston päämajassa New Yorkin kaupungissa, siis ekumeenisen liikkeen päämajassa. Duplessis varovaisesti totteli ja yllättyi miellyttävästi kirkkojen maailmanneuvoston virkailijoiden ottavan hänet vastaan avoimin sydin ja kehoittivat häntä kertomaan helluntailaisuudesta. Duplessis oli kuin auran kärki karismaattiselle liikkeelle. Ja hyvät ystävät, karismaattinen liike ei ole meillä mikään kilpailija. Paikka paikoin se voi olla täydennys ja osittain se todistaa olemassaolollaan, että se totuus, mikä meille on uskottu Pyhästä Hengestä, on oikea. Herra on luvannut vuodattaa henkensä kaiken lihan ylle. Onko helluntaista lihaa tänä päivänä? Ainakin tässä on. Lupaus on kaiken lihan ylle. Pieni episodi 70-luvulla. Meillä oli Turussa helluntaikonferenssi, jossa myöskin arkkipiispa Martti Simojoki toi tervehdyksen. Tuosta konferenssista lähdin perheeni ja Jaakko Hakalan, tuon perunaparonin kanssa Anjalankoskelta, hänen perheensä kanssa Sveitsiin maailmankonferenssiin. Kuuluin siihen toimikuntaan ja Jaakolla oli semmoinen auto, joka Saksan moottoriteille ei oikein vetänyt, niin kuin siellä nykyään pitää vetää 160, jos meinaa kelkassa pysyä. Ja me joudumme hidastelemaan sitten. Mä sanoin Raunille, että kuule, mennään jo kyllä, niin osaa Berniin. Veikko, rauhoitu. Tässä voi olla Jumalan sormi. Ja me tulemme konferenssiin vuorokauden myöhästyneen. Minut kutsutaan toimikunnan kokoukseen ja siellä veljet kertovat. Me eilen kokoonnuimme ja David Duplessis ei saa puhua tässä konferenssissa, kun hän on käynyt roomalaiskatolisten luona. Mistä veljet, mitä te arvelette? Jos Pietari olisi alistanut Korneuksen luokse menemisen Jerusalemin veljeskokoukselle, se kokous istuisi vieläkin. On joitakin tehtäviä, joissa meidän on seistävä yksilöinä Herran edessä. Ja tähän, ystävät, perustuu meidän hengellinen yhteytemme. Me emme ole ensisijaisesti kytköksissä toisiimme. Me olemme kytköksissä Kristukseen ja hänessä toinen toisiimme, yksilöinä, ja muodostamme Herran kansan sitten yhdessä. Ja mä sitten hyvin lepposasti puhuin, kun olin tärkeitä niin isoja veljet, niin että veljet, mä oon ollut aika monessa hallituksessa mukana, ja jos on tehty väärä päätös ja sitten on perusteet muuttuneet, niin mä oon ollut sen verran fiksuja, että me on tehty parempi päätös. Ja minä ehdotan, että David Duplessisille annetaan puheenvuoro. Mä sain tuekseni pohjoismaiset, englantilaiset vastusti tätä, mutta heidän taakseen jäi vain 3 veljeä, mä sain tuekseni 23. Ja David Duplessis sai puhua. Ja se oli valtava hengellinen läpimurto siinä konferenssissa. Jumala valitsee palvelijansa. Mutta Jumala valitsee palvelijansa myöskin tuollaiseen prosessiin, johon Wittesford oli joutunut. Olen polttava sinua niin paljon, että vain Kristus tulee näkyviin.
Tämä ei ole johdonmukainen historiallinen yleiskatsaus. Tähän loppuun olen kirjoittanut muistiooni viime yönä muutaman rivin. Mihin me tarvitsemme Jumalan voimaa, Pyhän Hengen voimaa, voimaa korkeudesta? Tivitän tässä omaa laiminlyöntiäni rukouselämässä. Ja kun tässä äänin ulottuvilla istuu 6 vuotta seurakuntaamme Kangasniemellä paimentanut Urpo Järvinen, jonka olen oppinut tuntemaan nimenomaan rukouksen miehenä, jonka seurassa minulla on ollut aina huono omatunto. Ja nyt vastaan itse tekemääni kysymykseen, mihin tarvitsemme Jumalan Pyhän Hengen voimaa, voimaa rukoukseen. Eiliset terveiset iäkkäältä Uuno Paloselta. Hänen puolisonsa täytti tänään 86 vuotta ja poikkesimme eilen heitä tervehtimässä. Ja Uuno lähettää tervehdyksen. Minun sydämessäni on huuto. Huuto rukoukseen. Jos saarnaajat ja vanhimmat eivät osallistu rukouskokouksiin, niin mikään ei muutu. No ketään ei ole niin helppo syyllistää kuin saarnaajia ja vanhimpia. Mutta miten me muut? Tarvitsemmeko me Pyhän Hengen voimaa rukoukseen? Tarvitsemmeko Jumalan Pyhän Hengen voimaa pyhitykseen? Tarvitsemmeko me Jumalan voimaa sielujen voittamiseen ja evankelioimiseen, lähetystyöhön ja voimaa Jeesuksen tulon valmistautumiseen? Olemme katsoneet hiukan taaksepäin, tosin vain hiukan, mitä on helluntaiherätys ollut. Mutta mitä on helluntaiherätys tänään? Meidän on siihen vastattava. Ja siksi lopuksi luen Matteuksen evankeliumin 3. luvusta Johannes Kastajan tunnustuksen. Silloin Jeesus tuli Galileasta Jordanille Johanneksen tykö hänen kastettavakseen. Mutta tämä esteli häntä sanoen, minun tarvitsee saada sinulta kaste ja sinä tulet minun tyköni. Minä en tiedä, kuinka kauan minä viihtyisin sellaisessa seurakunnassa, jossa veljeni Paavo Järvinen on saarnaajana. Hän on hyvä Jumalan mies, mutta me olemme niin erilaisia. Mutta yhden hyvän asian monien muiden rinnalla Paavo on sanonut 3 kirjaimella LLL. 2 L on lääketieteen lisensiaatti, mutta 3 L on lumpiot liukkaasti lattiaan. Se on Paavo Järvisen teologia ja ehkä osaltaan hänen henkivoimaisuutensa salaisuus. Voimmeko asettua, ennen kuin ystävät täällä laulavat Johannes Kastajan tavoin Jeesuksen eteen? Hukkuvan maailman hätä sydämessämme, oma avuttomuutemme, keskeneräisyytemme, laiminlyöntimme. Jeesuksen edessä minun tarvitsee saada sinulta kasteen. Hän kastaa Pyhällä Hengellä ja tulella vielä tänä päivänä. Jeesus, kiitos näistä sinulle rakkaista ihmisistä, jotka eri puolilta olet tänne koonnut. Herra, me emme pyydä vain kokoussiunausta, niin ilahduttavia kokemuksia kuin ne ovatkin.
Herra, sydämemme janoaa sinua itseäsi. Pyhän henkesi voima, pyhän henkesi tulta, vaikka se polttaa, kuluttaa, mutta se kuitenkin kirkastaa sen, mikä tulta kestää. Ja siksi kipuilevinkin sydämin, tarnaiten ystävien tulkkina sanoa Jeesukselle, me tarvitsemme sinulta kasteen. Ja kiitos, taivas on helluntaita täynnä. Taivas on kirkkautta täynnä. Taivas on pyhän hengen voimaa täynnä, joka on vuodotettu tänne meidänkin keskuuteemme. Ja siksi tahdomme olla avoimina sen peisun edessäsi. Pyytäen, että sinun hyvä tahtosi tapahtuisi nykypäivien helluntaiherätyksessä Suomessa. Sinun tahtosi, Isä, Jeesuksen nimessä. Aamen.